Joo, tuo on hyvä idea. Tulis vähän semmonen erilainen. Maltethan huomissa. Me ei jää ootteille, minkälaiset riimit se sinne räphäytät. Yeah. Nää jäbät painaa duunii tuntureilta alas, raidaa juuri poron sarve jauhisti, finäs on aina suuri. Painaa hana, halus aina muuvit, kun pakkasella aina kuulii. On muna tehdä mitä lystää, somme veto ja lypsää. Kovat panokset, vaikki lehemmin navetas ammu yhtään. Aika vapista, mi paina napista, jos klikkaa tätä stadissa, se dikka tänä lapista. Nakka kakulat päähän, tääl huipulla tuulee. Ryski sisään ovista, suola muikkua huuleen. Ei täällä tarvita esportin vartioita, vaik lössiä niin hitosti et tarvis partioida. On tämä hullu juhlaa, kun hillo pulpuaa ja tukka hullu mua, vaikka vaimo tulkuttaa. No niin, ja sitä tekee itekki, häätyy vissin olla tarkkana kuin porkkana tai pikini pipettiin. Ne sanoo, ettei tästä ikinä mitään tuu, meikä porkka tukki tällä sit kaikkien suun. Rulla mestoille niin paras ehkä väistyä, voi tostella hengailla eikä myöskään tarvi häipyä. Ne sanoo, ettei musta ikinä mitään tuu, meikä porkka tukki samantien kaikkien suun. Rulla mestoille niin varo ettet läikytä, tiennet on staraa, mut ei siitä tarvi päihtyä. No niin, hei, rauhoittukaa, hei. Tämä on vaan yksi biisi, mä en oikeesti mikään gangsteri. Joo, ne on saatana semmonen, Sampo on semmonen tyyppi, että sitten kun se alkaa hoitelee hommia, niin hommat hoituu joka ikinen kerta. No mi on semmonen tyyppi, että kun miela hoitelee hommia, no hommat hoituu jos hoituu, jos ei joka ikinen kerta, niin sitten joskus. Mutta jos te ootte tulossa Jounin kaupalle, niin tervetuloa. Ottakaa kuule vaikka kuule helikopteri tai lentokone. Tai sitten vaikka sähköinen yksipyörä. Voitte tulla kävelemällä, polkupyörällä, käsillä kävellen. Ihan miten vaan lystäätte, mutta tulkaa käymään. Ja keitetään vaikka kahvia.